Kun haluamme muuttaa kuvan valoisuutta, oli sitten kyseessä valokuva, joka on digikameralla kuvattu, tai sitten vastaavanlainen, mikä on itse tehty, niin kannattaa aina käyttää yhtä tiettyä toimintoa, jonka nimi on säätöarvot. Vaikka kirkkauskontrasti on TV:stä tuttu, sitä kannattaisi välttää niin paljon kuin mahdollista. Eli nyt minulla on lehti valittuna, menen värit valikon alle ja haen sieltä säätöarvot. Tästä näemme, kuinka paljon kokonaan valkoisia kuva-alkioita tässä valinnassa on ja paljonko kokonaan mustia, eli ei yhtään. Tästä näemme, että määrältään nämä tummat reuna-alkiot näkyvät tässä ja tässä keskellä oleva näkyy sitten tässä. Tässä on kolme säädintä ja näiden avulla voimme säätää tämän kuvan hyvin tarkasti. Yleensä riittää tämän keskimmäisen käyttäminen, eli tällä valitaan mikä on se keskiharmaa tai keskivaloisa kohta. Ja tämä ei koskaan tee alueesta liian tummaa tai liian vaaleaa, jos käytämme tätä säätöarvot toimintoa. Voimme myöskin muutella näitä muita kahta ja tällöin saamme aikaiseksi suuremman kontrastin, kun säädämme näitä ääripisteitä lähemmäksi näitä kuva-alkioiden arvoja. Mutta yleensä riittää, että säädämme tätä keskimmäistä.